Moi! Puhutaan hieman keuhkosyövän diagnostiikasta, eli taudin määrityksestä. Keuhkosyöpäepäilyhän lähtee liikkeelle yleensä jonkun syyn takia otetusta keuhkokuvasta. Usein keuhkokuvassa näkyy tiivistymä tai keuhkoportin paksuuntuma. Monesti keuhkokuva otetaan joko hengitysoireen, rintakehän kipuoireen tai sydänoireen vuoksi. Tämän jälkeen suunnitellaan pikainen tietokonetomografiatutkimus, joka kattaa ainakin keuhkot ja ylävatsan, ellei sitten koko vartaloa. TT-tutkimuksessa mennään siis semmoisen putken läpi aika nopeasti. Se on ohi muutamassa 10 sekunnissa ja yleensä annetaan varjoainetta. TT-tutkimuksessa keuhkojen rakenne nähdään 3-ulotteisesti. Sen perusteella nähdään keuhkojen yleinen kunto ja onko siellä sitten oikeasti tuumoria vai jotain muuta. Tietokonetomografia kertoo keuhkosyövän mahdollisen levinneisyyden ja se kertoo myös tärkeää tietoa siitä, mistä kohtaa koepala kannattaisi ottaa. Keuhkosyövän diagnostiikkaan kuuluu myös oleellisena osana keuhkojen puhalluskokeet, käytännössä spirometri, joka mittaa keuhkoputkien toimintaa, ja diffuusiokapasiteetti, joka mittaa keuhkokudoksen toimintaa. Näitä tarvitaan etenkin sen takia, että määritellään, onko keuhkot siinä kunnossa, että uskalletaan ottaa TT-ohjattu koepala keuhkokudoksesta. Ja sitten myös diagnosoidaan mahdollinen keuhkoahtaumatauti. Diagnostiikan yhteydessä otetaan myös erilaisia laboratoriokokeita. Erityisesti hyytymisarvot on tärkeä osa ennen koepalan ottoa. Keuhkot on hyvin herkkä elin. Ja jos ne on huonossa kunnossa, välttämättä keuhkokudokseen ei uskalla pistää neulalla. Koepalan voi ottaa myös muusta elimestä, jos keuhkosyöpä on lähettänyt esimerkiksi etäpesäkkeitä maksaan. Voi ottaa varsin turvallisesti ultraääniohjatusti maksasta koepalan.